Lauri Törhönen, olet elokuvaohjaaja ja nyt olet tällä kertaa AATV:ssä. Tervetuloa. Onko tämä joku AA-kerhon televisio? On. Katos, tällä tavalla me pureudutaan suomalaiseen elämänmuotoon ja eurooppalaiseen yhteistyöhön. Tämä on tämmöinen AA-innovaatio. Minua kiinnostaa semmoinen asia, kun tämä sun viimeisin elokuva on Raja. Ja se on musta siinä mielessä kauhean mielenkiintoinen, kun nyt puhutaan tästä maahanmuutosta ja niin vieraista kulttuureista. Ja kun on vähän omat ajat ankeat, niin ollaan aika peloissaan. Niin tämä elokuva kuvaa aika hyvin sitä, että mitä sitten tapahtuukaan, kun tehdään Raja. Niin, mikä siinä innotti? No siis tämähän on Donnerin tarina, hänen isänsä tarina itse asiassa. Sitä 20 vuotta siitä keskusteltiin kapakkapöydässä ja milloin missäkin. Ja sitten se rupesi toteutumaan, mutta mä olen niin kuin oppinut joskus, että mä pidän asiat niin kuin käsivarren mitan päässä, kunnes ne rupeaa tapahtumaan. Eli sitä suunniteltiin vähän niin kuin teknisesti ja sitten vasta kun ruvettiin kuvaamaan ja muuta, niin mä sukelsin siihen sisään. Ja se olikin aikamoinen matka siis.